Mun nimi on Lelu Ojansivu. Perheeseen kuuluu kaksi todella aktiivista tyttöä, Olivia ja Sofia. Olivia on 7 ja Sofia 4 ja sitten vaimoni. Lentopallo tuli tosi nuorena mukaan kuvioihin, kun oma faija pelasi ja sitten ruvettiin pelaa himassa ja siinä menikin oikeastaan sitten koko nuoruus. Kannustan perheitä liikkuun tosi paljon yhdessä, että ei tarvitse tehdä mitään spessua tai lähteä mihinkään älyttömän kauas. Yhdessä ulkona riittää hyvin.